No niin, heipä hei taas ja tervetuloa tänne urheilijoiden punttijumppaan. Ja meillä onkin tässä sopivasti urheilija paikalla, että mä oon vaan täällä juontokeikalla tänä päivänä. Okei, aloitetaan heti, että varmasti kaikki on lämmitellyt. Ja jos ei ole kerennyt lämmitellä, niin tässä kyllä lämmin tulee aika nopeasti. Aloitetaan kyykyllä, ottakaa puntit sieltä käsiin. Ja tuokaa puntit sinne olkapäille. Ja sieltä lähdetään tekemään kyykky, käydään kyykyssä. Noin, ja kun nouset ylös, käytä vuorotellen käsiin sinne kattua kohti. Ja taas kyykky. Tehdään 10 näitä toistoja. Eli siinä on jo toinen menossa. Hyvä ryhtinen asento, muistakaa vatsa tiukkana. Ja oikein ojenna käsi suoraksi. Hyvä. Siellä on jo kolmas menossa. Rauhallisia liikkeitä, niin kerkiä tehdä myös vatsa ja selkä. Hyvä. Hengitä. Hengitys on myös yksi olennainen, niin pystyy tekemään kaikki liikkeet todella hyvin. Hyvä. Joo. Siinä voi toinen kääntyä pikkusen sivutta, että näkee sen kyykyn. Just. Ja ylös. Ylös. Nyt olisi niin kuin 6. kerta menossa. Ja 7. Ylös. Ja ylös. Ja 8. Ylös. Ja hengitä. Ja nyt vatsa tiukkana. Kyykkää kunnolla. 9. Hyvä. Noin. Ja vielä viimeinen. Ja ylös. Ja ylös. Laske sitten puntit alas ja saat hengittää vähän. Ravistele käsiä, jalkoja. Mä luulen, että tää on tää kyykky ja käsien nosto ylös, niin se lämmittää aika hyvästi koko kroppaa. Mitä mieltä oot? Kyllä, näin jo. Joo. Sitten me otetaan askelkyykkyä. Ota taas ne puntit käsiin ja nyt tehdään askelkyykky taaksepäin. Toinen voi olla taas pikkusen sivuuttaa, niin näkee se askelkyykky sinne taakse. Elikkä tehdään hauiskääntö samalla. Ja ota askel taaksepäin ja hauiskääntö samalla. Polvi käy sinne lähelle lattiaa tai jopa lattiaan asti, niin on mukava tehdä se. Tulee taas. Siinä tehdään 10 ja nyt lasketaan niin, että yksi. Noin. Ja kaksi. Tämä ei ole kilpailu, muistakaa. Rauhallinen liike. Kolme. Noin. Ja jalat paukuu. Hyvä. Ja nivelet lämpenee, nivelet lämpenee. Hyvä. Se on 4. kerta. Hengittäkää vaan reilusti. Katsopa, ei se kuulu tuonne mikkiin. Hyvä. Mä oon kuullut, että se ei kuulu sinne. Joo. Ja viestiä on tullut. Joo. Rupiako lämpenee? Joo, muistan laskia. Ai niin, 5. kerta on menossa. Joo, meillä käy aina vähän tälleesti, että toiset juttelee ja toiset tekee ja kukka ei laske. Tehdään vielä viimeiset. 10. Ja hyvä. Ja kädet taas. Ravistele käsiä. Saa pyyhkiä hikiä, jos hiki on tullut. Pitäkää pyyhe mukana ja ravistelkaa. Mulla on kaikista helppoja osioita, mä voin ravistella koko ajan. Mä näytän tämän ravisteluosio ja nuo tekee kaikki. Eli sitten lähdetään tekemään kulmasoutuasennosta kickbackia, eli ojentajalihaksia. Ja nyt pieni kyykky polvista, noja eteenpäin, niska pitkänä, vatsa tiukkana. Ja sieltä olkavarsi on siellä, pidä kainalo taas kiinni oikein kunnolla. Olkavarsi ja työnnä käet sinne vartalosuunnasta. Suuntaisesti sinne takaviistoon. Taka-ala viistoon pikkusen menee kädet. Hyvä. Noin. Tämä oli 4. kerta. 5. Hyvä. 6. Ihana nähdäkö paita tärisee. 7. Joo. Niska pitkänä 8. Hyvä. 9. Ja 10. Ja hyvä. Nyt taas hengitä. Puntit pois. Löytyykö ojentajalihaksia? Löytyy. Hyvä. No niin. Molemmilla on vähän paikka, missä ne pitäisi olla. Niin. Se on tärkeintä, että paikat löytyy. Sitten tehdään
oikein kulmasoutu. Ja nyt selkä on ihan vaakatasossa, napa lattiaa kohti. Saa sinne lapojen välille ja selälle liike. Ja nyt muistakaa pitää pikkusen polvia koukussa. Pikkusen polvet koukussa ja nyt kallistaa ensin kroppa sinne eteen oikein kunnolla. Hyvä. Ja kädet suoraksi. Ja nyt lähden viemään kyynärpäitä suoraan taakse. Kulmasoutuasennossa rinta ulkona ja paina lapoja yhteen. Ja työnnä kädet suoraksi alas. Nyt taas muista, että et päästä niitä käsi alas, vaan veä ylös. Ja rauhallisesti päästä kädet suoraksi alas. Ja takaisin ylös. Ja alas. Ja nyt veä happea. Ja puhalla ulos. Veä happea. Puhalla ulos. Ja veä happea. Ja puhalla ulos. Ja samalla voit tehdä kyllä näitä liikkeitä, kun vetelet sitä happea sinne. Ihan hyvä. Ja muistakaa polvet tähän koukkuun, Tomi. Just. Ja selkä napaa lattiaan suuntaisesti sinne aivan, me pikkusen vielä eteenpäin. Ja seis. Hyvä. Sitten tehdään toinen liike siihen kulmasoudussa. Eli nyt käänteinen penkkipunnerus. Eli otat nyt leveämään otteesi niillä punteilla. Tai jos sulla on tanko, niin voit ottaa sen tangoon sinne. Ja taas sama alkuasento. Napa lattiaa kohti. Veä napaa tiukaksi sisään. Hyvä ryhtinen asento. Hyvä. Nyt. Ja sieltä sitten penkkipunnerusliike. Ja veä kyynärpäät sivulle ja ne puntit sinne rintaa kohti. Hyvä. Joo. Ja veä happea. Puhallus. Veä happea. Puhallus. Kuuluko varmasti korvaa, että veä happea? Kuuluu. Joo. Hyvä. Ja vielä. Ja alas. Ja ylös. Ja alas. Polvekoukkuun. Hyvä. Rupia tulee kotiääni tässä samalla. Kaksi enää, niin me ollaan melkein tehty 10. Ja sitten tehdään vielä yksi, niin on 10 täällä. Ja hyvä. No niin, nyt saatte, voitte juua välillä, jos tuntuu, että lämpenee sillä tai tarviiko juua. Hyvä, tarvii. No comments, kun pitää puhuen. Ei pysty. Joo. Hei, sitten. Jaha. No sitten ne rupeaa juomaan. Aika kuluu. Sitten tehdään kylkiliike, kallistus sivulle. Taas puntit käsin. Nyt taas varpaat suoraan eteenpäin, lantiolevyinen haara-asento. Tiukka linja, vatsa tiukaksi. Hyvä ryhtinen asento. Purista vähän peppulihaksia. Selkä suoraan, rinta ulkona. Ja kallista suoraan sivulle. Lantio ei lähde kippaa sivulle, vaan tehdään sitä yläkropasta se liike. Ja nostat ylös. Ja sieltä saa, niin kuin Tomi tekee tuossa, niin nostaa tuota olkapäätä oikein reippaasti vielä sieltä, että puntti lähtee nousemaan mukana. Ja Hansu tekee kyllä samalla lailla. Hyvä. Joo. Saatteko tuntua siellä kylissä? Kyllä. Joo. Vielä vaan. Hyvä. Ja muistatteko hengittää? Puhallat hapeen ulos silloin, kun olet siellä rutussa. Kylki on siellä sivulla, niin puhallat hapeen ulos. Keskellä veä happea. Pitäisi kuulua, mutta kyllä se kohta rupeaa, puuskutus kuuluu sieltä. Hyvä. Vielä. Nyt se olkapää ei meinaa enää noustakaan. Hyvä. Tehdään molemmille puolille yksi enää. Yk. Ja si. Ja hyvä, riittää. Noin. Nyt ollaan tehty semmoinen lämmittävä alku tähän. Ja nyt tehdään sitten semmoinen muutaman liikkeen sarja. Siinä tulee tuota niin kyykky, etunoja, harperushyppelyitä, soutu etunojassa. Sitten tullaan taas takaisin kyykkyyn ja noustaan ylös. Eli se on yksi liike vain. Ja mennään kaksi kertaa se läpi. Ja mä sanon, niin teidän ei tarvitse huolehtia muuta, kun teettä vaan mitä mä sanon. Oletteko keskittynyt tarpeeksi? Tarpeenkin. Joo. Okei. Okay. Ja nyt me kyykkyyn. Sieltä etunojaan. Noin. Ja harperushyppelytä. 6, 5, 4, 3, 2,
1 ja 7. Ja saa tehdä kyllä enemmän, jos haluaa. Sitten lähden viemään sieltä käsikoukkuun. Tee soutuliike. Ja nyt, jos tuntuu, että ne puntit ei meinaa pysyä, niin käännä puntit poikittain. Nyt sulla on kämmen selkä eteenpäin. Kämmen selkä eteenpäin sieltä. Tee Tomi toisinpäin. Sillä tavalla. Ja sieltä lähdet sitten nostaa ylös. Ja se tuleekin napakasti alas sitten. Jarruttamalla alas. Muista jarruttamalla alas. Hyvä. No niin. Sieltä rupeaa lämpöä pukkaa. Muistatteko hengittää? Joo. Okei, kuuluu. Yes. Meillä kotilattiollakin näköjään kuulostaa siltä, että sillä tehdään kanssa. Se kuuluu täältä. Ai, siitäkö se kuuluu? No. Ja vielä viimeiset molemmille käsille. Ja hyvä. Sitten hyppä kykyyn. Hop. Ja sieltä ylös. Pyörättele olkapäitä ympäri niiden punttien kanssa. Ja hengitä. Nyt hengität oikein kunnolla. Olkapäät ympäri. Sitten tehdään toinen kerta sama. Ja jos haluat, niin sinä pystyt kyllä tekemään enempi niitä liikkeitä. Meillä on niin paljon tässä liikkeitä, niin me ei kerätä kaikkia tehdä niin hirveän pitkään. Tästä tulisi niin kauhean pitkä vartti sitten. Mutta toiselle kierrokselle. Ja kyykky. Hyvä. Hyppää etunoja. Haara perus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja soutuu etunojassa. 1. Hyvä. Nyt löytyy hengitystä. 2. 3. Vatsa tiukkana ja selkä suorana. Hyvä. Nyt koko kropan liike. Ja nyt vielä viimeiset molemmille käsille. Ja hyvä, riittää kykyyn. Ja sieltä ylös. Hyvä. No niin. Sitten saat pitää pienen breikin, hengitä ja valmistaudu vatsalihasliikkeisiin. No? Hyvä. Onko mukava? Kiva. 142. Oi, yes. Sitten lähdetään tekemään keveempiä liikkeitä, eli vatsalihakset. Eikö ne ole ne kevät liikkeet? Juju. Okei, aloitetaan vinoilla vatsalihaksilla. Otat sen puntin sinne. Yhdellä puntilla tehdään nytte. Ja nyt voit tehdä joko niin, että sulla on kantapäät lattiassa tai jalat irti lattiassa ja vinot vatsalihakset niin, että kierrät puolelta toiselle. Ja nyt muista se, että kun sä kierrät puolelta toiselle, älä tee niin, että sä vaan käsillä heiluttelet sivulta sivulle, vaan kierto ja kierto. Kierrät sieltä vinoista vatsalihaksi. Keskity niin. Ja lähtee nyt. Ja 1, 2, 3, 4. Hengitä. 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Hyvä. Noin. Sitten seuraavaksi jatketaan heti, ei ruveta hengittelemään välillä, vaan alavatsan lihakset. Ja nyt ota se yksi puntti taas käyttöön. Nosta se puntti sinne kattoa kohti, messelimakulle. Puntti kattoa kohti. Ja nyt nosta sieltä jalat suoraksi ylös. Tehdään alavatsan lihaksia. Ja sieltä lähdet nyt tuomaan peppu irti lattiasta, veä jalkoja sinne punttia kohti ja avaa jalat sinne sivuille. Noin. Oikein kunnolla koko alaselkäkin on se hyvää. No niin. Täällä jännitettiin jo etukäteen, että miten voi jaksaa tehdä tämmöisen, mutta hyvinhän se meni. Nyt on jo toinen kerta. 3, 4, 5, vähän rauhoita tilannetta, 6, mitä tapahtuu, 7, 8, hyvä Hansu,
Kohta tulee 9. kerta. Hyvä. 9. Joo. Ja 10. Sitten ja latavasti. Noin. Löytikö alavaksan lihaksi? Joo, ja etureet kramppas sama. No hyvä. Kato, moniteholiike. Ei ruveta tekemään vaan yhtä lihasryhmää, silloin voi tehdä vaikka mitään muuta. Sitten tulee L-vatsa. Pystykö Hansu kääntyy siinä sivulta? Joo. Käännät vähän sitä. Niin tai joo. Sillä. Hyvä. No parempi. Joo. Ja sitten L-vatsa tarkoittaa sitä, että sä viet sen puntiin sinne taakse. Nyt tulee suorille vatsalihaksille. Ihan suorille käsille. Ja sieltä nouset ylös istumaan. Istuma-aseton ja työnnä se puntti kattua kohti. Hyvä. Ja rulla rauhallisesti alas. Tai sitten, jos se lähtee menee nopeasti, niin yritä jarruttaa vatsalihaksilla, kun tuut sieltä takaisin alas. Jarruta. Hyvä Hansu. Noin. Kolmas kerta. Noin. Ja takaisin alas. Hyvä. Ja neljäs ylös, hyvä, ja takaisin alas. Tosiaan näitä toistoja voi tehdä enempi kerralla. Teillä on sillä kotona enempi aikaa tehdä tätä jumppaa. Vartisahan ei tule kuntoon, mutta saa hienpinta. Hyvä, alakulämmittely ainakin. Ja vielä oikein rutista vatsalihaksella ja työnnä kunnolla, hyvä. Se oli 7. kerta mun mielestä. Te voitte olla eri mieltä, mutta ei se haittaa. 8. ja takaisin alas. Sitten tulee 9. Joo, hyvä. Ja takaisin alas. Ja 10. Hyvä. Ja takaisin alas. Hienosti. Noin. Silloin. Se oli rankka. Ei hassumpaa, noin niin kuin yhtäkkiä vartissa. Tuliko hiki? Tuli. Okei, hyvä. Yes. Sitten meillä olisi tässä kaikissa kunnon urheiluruutu ihmisille ja urheilijoille. Aina on se jäniskevennys loppuun. Ja me otetaan se tänäänkin. Pieni hetki. Tossa. Ja tuomarihan ei voi olla yhtään huonompi näissä asioissa. No niin. Ja sitten. Vei vain jänis käyntiin. Noin. Me otetaan tästä maton reunalta. Katsotaan kumman jänis on ennemmin tuolla noiden muiden jänisten. Taaksepäin käy. Se on valmis. Just. Ja sitten meitä kyykkyy siihen matolle. Joo. Ja sitten on ja sieltä maton reunalta laittakaa siihen lattialle se puhuu. Ja sitten. NYT. Nyt! Tää tekee ympyröitä tää. Vähän sen painat sitä. Noin, lähtihän. Jaa. Olisiko tarkoitus päästä niinku eteenpäin? Joo, eteenpäin pitäisi lähteä. No, sillä menee hetki. On täällä liikettä kuitenkin vähän enemmän kuin tuolla valitusenpäin. No niin, näin niin sä käy aina välillä. Ne on niin hujoja nuo jänikset, ne haluaisi lähteä pois tää. Joo, eikä se muuten olisi kevennys. Joo, ei. Minusta tuntuu, että Tomi voitti tänään sillä omalla pupulla, että se sai sen kuitenkin lähteä johonkin. Hansulla on niin ihana tuo pupu, kun se haluaa tehdä omia. Kokeilepa vielä. No niin. Pikkusen hyppäsi. Joo. Joo, ja Hansu teki reenin paremmin. Kyllä joo. Tasatilanne tuli tälle pääsiäiselle. Hyvää pääsiäistä nyt sitten vaan kaikille. Joo, hyvää pääsiäistä. Joo. Ja entäs seuraavalla kerralla? Joo, jatketaan sitten. Ensi viikon tiistaina seuraava live. Ja silloinhan meillä oli Kore joo, vuorossa. Kyllä. Nähdään silloin. No niin, hei.